Johtuu siitä, ettei tarvitse kieltää. Eikö ne samaa kouluun niin vähän on. Niin, no ja tosta. En mä. Jaa, niin. Niin, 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 se on aika tyyppi. Niin, mutta Helsingin Sanomat on taas ilta sanomia. Joo, joo. Saatko hyvin olla? Se saattaa olla, joo. Siitä on ollut aikaisemmin. Jotakin se on niin paljon tullut. Joo, 15 tullut. Niin on. Monta lähtee? Ei. 36. Tulee vielä. Tulee tulee. Tulee. Eikö tulee tulee. Tulee tulee. She's coming.
Saanko se lentää muuten tästä ihan täydestä hallin päälle? Lähempätä. Luuletko, kun sitä on kiitos? Jos se unohti, takaisin kun kiertää. Aika alas kulkea. Jaa, se tulee noin alhaan. Ei kun tuo on se. Jaa, tänne pitää. Kyllä ne arvostaa niitä. Oli minun ansio. Oli oikein hyvä kestää, jos ei nähdä. Samoin. Kesä loppu.